Tervetuloa Maximus 85 seuraa vähän Formula 1. Tänään muutenkin kisaviikonloppu alkaa tuossa vajaa 2 tunnin päästä. Mutta sitä ennen me keritään vähän heittää täältä Tondelan osakilpailuun. Kävi vähän semmonen, kun tuli uutta kovalevyä tietokoneeseen, niin jouduin asentelee uusiksi, meni Steamikin uusiksi, tallennukset hävis, mutta jostain kumman syystä löytyi pari kisaa taaksepäin olevan tallennus, ja mä ajoin ne kisat tässä off-kameralle, että päästiin tähän samaan tilanteeseen, eli Tondelan GP. Ei pitäisi isoja muutoksia olla, mutta jatketaan tästä, mihin jäi. Mä nyt laitoin sillä, että mulla on kaikki kehitteillä, että kun tämä uusi tallennusmuoto niin, tai pelimuoto, kun tullut päivitys, kun saa noita 100-prosenttisia osia, saa kuormittaa vähän lisää, niin parannetaan niitä. Yleensä mä oon kyllä jättänyt tohon kohtaan jo sillä lailla, että en olisi kehittänyt. Mutta alkaa lähenee se kisa loppu, niin tarvitsee nämä parhaat osat myös. Voitaisiin pistää 2. Itse asiassa noin on valmistumassa muutenkin. 3 tuntia kisan jälkeen. Tehdään tolle, saadaan pistää uudet. Sitten meillä oli mun mielestä sponsoreissa. Joo, täällä oli tämä. Se oli tää Russia. 700 000, mutta sit saato kertoimme mahdollisuuden. Otetaan se. Okei, siellä oli 1 vastaime. Sitä odotetaan täydet 3. Tai sitten osakilpailun alkuun. Nää syntymäpäivä. Ei, kortti menee hyvin tommosessa. Meillä ei muutenkaan budjetissa kauheasti varaa pistää mitä 100 000 sinne. Nyt siellä on 2. No tuo näyttäisi, ai 8 kilpailu. No on se vähempi kuin 10. Sitten saisi 7 500. Odotellaan vielä sitä viimeistä. Kannattakohan meidän tehdä enää mitään osia. Meillä on voimayksikkö on kyllä jäljessä. Mutta kerittäisikö me enää tekemään? Meillä on pari osakilpailua vielä. Tai me keritään kyllä tekemään siis moottori, mutta keritäänkö me kehittää sitä moottoria tarpeeksi pitkälle? Tuojuu ilman muuta. Tuosta tulisi 40. Tuolta tulisi 35. 178. Hmm. 2 päivää kisan jälkeen. Se auttaisi kyllä todella paljon ensi kautta, kun saataisiin voimayksikkö. Meillä on vaan 131. Eikä me ole sieltä tehtykään kuin 1 moottori vasta. Mites meillä oli nää? Niin näitte sopimukset. Kyllä mä toi liian ainakin uusitaan. IQL-statussia. Sulla on tällä hetkellä toi 200 000. Meneskö 2.13 sun läpi? Tää kaus, ensi kaus, 2 kautta. Otetaan 2 kautta. Palkintopallista saat aina 42 tonnia. Ei me ihan vielä niin paljon laita, 30 tonnia. Tästä suusta mä en oikein tiedä. Meillä on siellä Falkkokin tarjouskilpailus. Tää näyttää ihan hyvältä. Pitäisikö nyt tehdä vaan sillä lailla, että otetaan toi. Se on 9. Ja me otetaan se. Ei me odoteta sitä viimeistä. Otetaan tuo ja pistetään täältä moottori valmistumaan. 40, 30. 7, 3, 7, 8. Joo. Näin me tehdään. En tiedä saadaanko loppukauteen
Kyllä me varmaan ehkä saadaan sitä kehitettyä sinne vielä, että me saadaan johonkin vikaa kisaansa mukaan. Päätäisi tuosta nyt päiviin eteenpäin. Nyt tulee sopimuskontraktikin. Täällä on F1 osakilpailu Vancouverista. Siellä on Wexleri, eli Vetteli ensimmäisenä ja Championshipis Holtsi johtaa. Wexleri oli kakkosena. Okei, katsotaan nyt se sopimus sieltä. Aha, neuvottelupöytää. Status on, että sä saat tota, kun jos sieltä tulee parempi kuski, niin mikä on tällä hetkellä parempi? Tällähän on potentiaali olla myöhemmin parempi. 37. Jaha, kylläpäs sitä nyt on alettu. Vai lyhkäst sopimusta? No. Pistää tolleen. Saat sä tonnekin vielä pykälä lisää kuljetta, niin tää oli se äskenä. Champion ollaan 7 yläpuolella, juu. Focus on the engine, okei, me ollaan just niinku sillain niinku suunnitelmassa. No nyt sieltä tuli uudestaan soppari ja vieläkin neuvotellaan. Tossa olisi tyytyväinen. Ai. Sä haluat uuden no sä et halua 2 vuotta, mutta... Pistetään ne tollain. Toivotaan, että se sieltä tulee. No, performance tuli valmiiksi, me menetettiin siinä ehkä 1 päivä, mutta ei se nyt niin paha. Tuo tosta ja noin 2. Ei meidän muut ole tällä hetkellä, kun se moottori ei ole tullut. Tietysti totakin voisi parantaa, jos me... Tää on kumminkin riski, jarrut. Tää on tolleen 10-10. Jaaha. 12-8. Olisiko toi 9 semmonen hyvä mahdollisuus nyt? Katsotaan nyt, mitäs me saadaan tän osi. Kolme kisaa. Joo. 482. Sen on suspensionissakin. Jos me annetaan näin nyt sit olla tälläin. Otetaan käyttöön. Riskilevelin jarrut. No aina se kyllä vaaraa, että jos jäädään kiinni, me menetetään se osa, ja en tiedä onko muuttunut, oliko se joku 2 alaspäin vai oliko se aikarangaistus. Okei, tämä on. Sitten tollain vähän tuolta pois. Tuo on varmaan ihan jepu. Mitäs me mahdetaan? Pistääs tällä nyt vähän enemmän tota siipeä.
pehmeämmäksi tuota. Kolme kasi. Tätä mä en tiedä, vaikuttaako tää nyt sitten kuinka paljon jo heikentää näitä. Kyllä me 10 voidaan ottaa moottorista pois. Tuolta vitonen, tuolta 10. Vitonen. Etusiivestäkin voidaan ottaa vitonen. Sitä 61. Mennään sitten tollain. Tollasilla kuormituksilla. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Stintti 4 kierrosta, joo, ja pehmeet. Täältä stintti 4 kierrosta. Suu vetää sisätulo. No voidaan vetää molemmilla. Yksi kierros ja sit sisälle. Koitetaan saada ne säädöt mahdollisimman nopeasti kohdilleen. Ja sit saadaan ajaa sen jälkeen. Noin, sieltä tuli pari kreittiä ja oliko se yksi ok? Oli se ok. Tällä puolella on kyllä kasvuvaraa jonkin verran. Mut epäilen, että sitä tarvii lähteä. Lasketaan. Laskaa 15 ja 5. Tuo laski vähän tonne päin. Otetaan tommosella säädöllä mennyt seuraava tää stintti. Sitten liau tulee, siellä oltiin tyytymättömämpiä. Mitäs miltä siellä näyttää? Niin no täällä oli tää tällä puolella. Mä sääsin nyt. Voisiko tää olla näinkin kova? Downforce puoli. Tuo liikku pikkasen ja no ne taas olla tossa. Rengasvalinnat, juu. Mä epäilen, että suulla meni nyt toi aerodynamiikka meni vähän pieleen. Alkaa herjaaksi siitä sit jotain. Ainakin toinen menee edes vähän niinku karkuun, mut sit suoraan lopus. Otetaan sisälle. Otetaan sit seuraavaksi vaikka aikakierrokset molemmille. Joo, sieltä tuli huonompi. Tuolla oli ok ja täällä oli puur toi downforce puoli. Minusta taas tuossa on ok. Jos takasiipi nostaa vielä vähän yli. Lähtisikö näinkin rajulla ero, jos ok on tossa. Good, great, excellent. Tuossa ei muutoksia. Kuut, kreitti oli tosa.
Joo, tuolla mennään seuraavat kierrokset. Ja niin, sieltä tuli Liou heti perään. Katsotaan, mitä se näyttää. Great, excellent, great. Okei. Nyt mennään jo aika hyvä malli. Riittäisikö, jos me nostaa toi 27,9? Liikahtaisiko se sitten tarpeeksi? Jos tuossa oli 95. Mennään tollasti intilo, otetaan siitä aikakierros. Tää on vielä noin samat kuluneet renkaat siihen mukaan. Itse asiassa Liou taisi päästä nopeampaa. Eikä nyt laita mitään renkaa kulumisia tai muita. Katsotaan näillä säädöillä. Sitten me tiedetään, että meillä on parantamisen varaa vähän vielä. Onneksi tää nyt sit aika kierros. Onko tästä lähti aika kierros? Okei, ensimmäiset vihreitä molemmille. No sit sieltä tuli Liou toinen vihreä. Zhulle kans ollaan parantamassa aikaa. Mikä nyt ei olekaan ehkä yllätys. Lialta siellä aika. Sit varikolle. Eli 12.17. 9. meidän pitäisi päästä. Okei. Meillä ei ollut myöskään kuin renkaat ihan itse asiassa. Jos mä vaan kerkeen, niin pysykää ulkona. Koittakaa saada noi kakkoset vielä. Handling on spot on, guys. Okei, se oli tyytyväinen. Liou oli handlingiin. Me pystytään vielä vähän säätelemään lisää sitten, kun... Puolitoista minuuttia. Onks meillä jompikumpi 16 sija? Otetaan Liou sisälle, koska... Koska Zhu saa kyllä noin nostettua, niin itse asiassa me voidaan molemmatkin ottaa. Kerätään vielä yhdet säädöt. Ja saadaan siitä se lopullinen mielipide. 95 tosa. Kyllä se vaan taitaa sen haluta tonne 9. Annetaan ajaa, otetaan toiset. Ei ne kyllä kerkee enää. Hyvä jos kerkee säätöi tekemään. Excellent. Great, excellent. Tarttis. Otetaan nuo takas. Voidaan mennä heittää tollaipä ihan pikkasen. No älä vaihda renkaat, jos sä kerkeet vielä. Kerkes lähtee, niin saadaan sit se palaute. Palaute hommasta, että miten meni. Paraniko säädöt? Moni ajo näköjään mediumeilla. Oliko mediumista heiltä se nopein? Täältä se taitaa tietysti nähdä. Fastest läppi. Joo, en osaa. Yksi kaksi nyt sanoa, että onko se sitten se nopeampi rengas kyseiseen viikonloppuun.
Ja Tondela. Okei, no me saatiin onneksi nämä molemmat kakkoseen, niin saadaan siitä vähän apuja. Kaarsetuppi. No ei vieläkään täältä tullut ihan. Oliko se, ettei kerinnyt ajamaan sitä tarvittavaa kierrosta. Noi. Rengasvalinta 11 kierrosta. 17. No olemme kahdella pysähdyksellä. Yksitoista vielä 13. Pari kierrosta pois. Sitten tänne 97. No jos ei koske, niin 13-15. Suu saa varmaankin vetää täydellä tankilla. Sitten tietysti alkuun heti kuormitukset tappii. Katsotaan vielä, jos saataisiin täältä. Sitä 6-1. Tarttettaisiko me vielä pikkasen? Jos ottais pikkasen vielä moottoreista potkuu irti. Edellisellä koitetaan mennä sit vähän pienemmällä moottorikuormituksella. Mut siitä lähtee Tondela osakilvon valot, vaihtuu 5 punaista valoa. Ja sammuu ja lähdetään liikkeelle. Liau sai loistava lähdö, kunhan nyt ei jäisi kakkosen. Kato, sieltä sisäkurvista, kyllä ensimmäiseksi. Heti ekas kurvis. Suu seitsemäntenä. Ei niin hyvin, mutta Liau sai. Olisiko kenties moottori auttanut tässä hommassa? Ollaan siitä otettu aika paljon tehoa kumminkin irti. Ja Liau taas olla ne meidän paremmat vielä jarrukin. Me voitaisiin nyt heti vähän tiputtaa. Ettei nyt tuu mitään lämpenemisongelmia. Niiden kanssa on ikävä tahi sitten kun ne on, niin koittaa saada tiputettua vaan lämpötiloja. Antonovi veti ekaa sektoria, mutta Liau vetää jo toista sektoria, niin purppulaa. Tällä hetkellä nopein ja viimeisenkin. Ja Antonovi tulee kolmanten sijaan, tulee sieltä kyllä nopeasti. 1.40.899. Millais siellä on? Siellä on punaisella, mennään kaikki kuormitukset tapis. Antonovi pääsi kakkoseksi. Ja nyt se lähtee jahtaa meikäläistä, tai tätä Liauta. Ykköspalli paikasta. Ei siinä mitään antaa tulla, ei mennyt kärkiauto jo ollakaan. Tai siis tässä kisassa nyt ollaan, mutta mestaruuskisoi niinku... onks toi Driver Champ, niin siinä on tiimi. Eli me ollaan niinku tällä hetkellä kuudentena näillä sijoituksilla. Nää on siellä suu tippunut kahdenneksi kymmeneksi. Olisiko käyty vähän pöpelikössä? Pöpelikössä ja tippunut siihen sijoituksiin. Sapado sai jonkun varoituksen. Tiedä mitä se tuo nyt sitten tarkoittaa. Joutuuks ottaa varikon läpi ja jotain joku pysähdysrangaistuksen. Katsotaan missä. Niin ja silloin rikkinäinen autokin vielä. No se no ei meitä sit haittaa. Jatketaan vaan kisakärjes. Nää näyttää nyt menevän ihan hyvä mallilla. Aina eteenpäin mitä pitemmällä päästään. Suulla taas. On tos pikkasen aikaa, jos et sä pääs kerran ohi, niin laskee tota lämpötilaa renkaista. No sieltä tulee sit tietysti heti. Mikäs talli tuo nyt sitten on? Gerardia.
Ihan siellä on käynyt kärjessäkin vähän. No niin, ja sieltä se Antonovi sit tuli. Katsotaan millainen Antonovi on. Misäs Antonovi on? 9. Ai jäi, onko se vielä tossa Vexala? Vexala Motorsportissa. Kyllä mennään tuolla punaisen. Mitäs näyttää? Ei vettä tuu. Ei, lämpötila vähän kasvaa. Hetkellisesti 2-3. Mennään kyllä molemmilla autoilla lämpötilat siellä punaisen rajoilla. Ei kai siinä. En oo ihan tästä uudesta. No Väänänenkö siellä koko aika edes? Mikset sä painele Väänäsen ohi niinku tol... Niinku... No ota vähän overtakea. Moottorista vaan vähän potkuu lisää. Ja menet siitä Väänäsestä ohi. 44-6 kierrosta. Olisiko meillä vähän ylimääräistä löpöä ennen varikkopysähdystä? Ja alkaa nyt se lämpötila nousee. Ja mä ymmärrän, sä varmaan haluisit varikolle. 5 kierrosta. Voitais ehkä 1 kierros. Mitä meillä on? 31. Mulla päästään ehkä 10 kierrosta. Pitääkö se ottaa oikein 3 pysähdyksellä? Sin vähän kuormitusta moottorista. Sä et sit vaan pääse ohi vai? No säästele sit vähän. Koitetaan sulla vähän sit pidentää. Mä varat varmaan mediumeihin ja nyt liausta en nyt tiedä mennäänkö me sillä sitten. Mennäänkö me yksä setti mediumeilla? Vai jatketaanko me vaan softeilla? Pieni semmonen harkintahetki. Liao tarttis kyllä ihan just ottaa varikolle. Päästäskö me vielä yksi kierros? 23. Se on niinku 10. kierros. Sieltä olisi 2 mediumilla vetämään. Ei, otetaan se varikon. Otetaan varikolle. Suu saa ajaa vielä sit vähän. Kierros 2. Tää kuinka paljon sit riippuu ja kuinka paljon kuluu. Mutka ne mihin tuli? 12 ja 16. Noin. Polttoaine riittää ja kylmä. Kyllä me varmaan suulla päästään 2 kierrosta. Tämä ja sitten seuraavasta kierrokset sisälle. Liao. Siellä on kaikki vielä mallilla. Lämpötila pysyy hallinnassa. Ainoa mikä porukasta vaihtanut. Katsotaan tosta. 1.50, 1.21. 6 sekuntia. No se on vielä sitä varikkokierroksen jälkeen. Joko sä tulit maaliin jo, eli sut voidaan ottaa varikolle. 28. 16.32 pitää riittää.
Noin, sieltä. Ei vielä ole lämpötilat oikein karannut käsistä. Okei, millaista se nyt kierrosaika näyttää, kun tullaan maaliin. 1.45.0, eli pikkasen otetaan edes olevaa kiinni. Alkaa niinku renkaat varmaan sadatilla huonontumaan. Siinä on siinä jossain 20 kohdalla se romahdushetki, milloin se oikein niinku vauhti tippuu. Onko nyt me otetaan sadattiin muun muassa aika hyvin jo kiinni. Ja siellä on, jaha, krässäs. Okei, keltaiset, tuleeko turva-auto? Ei tarvitse tulla. Päästään keltaisilla. Siellä on nyt varikolla. Lia on jo 10. Ja edessä on vielä kaikki paitsi Antonovi vaihtamatta renkaat. Valdesi toivottavasti vetää vähän niin kuin liian pitkäksi ton, mikä näyttää samalla kuin Jönströdörtteri. Näyttäisi menevän liian pitkäksi toi. Jos aletaan nyt saamaan kiinni sitten hyvää vauhtia. Sen tää sadetta näy. 3,231. Nyt ne on varikolla. Liau pääsee hienosti niistä ohi. Niin menee vielä. Renkaitakaan vielä laitettu. Nyt pääsee ensimmäinen varikolta. Okei. Ja meillä on vieläkin edessä noit medium-renkaita. Ja näyttää ihan hyvältä. Ainoa, että tuo lämpötila vähän näyttää huonommalta. Huonommalta tässä suhteessa. 10 sekuntia edes olevaa. Mutta nyt siellä mentiin taas varikolle, joten pam ja pam, sija 6. Liaulla taaksepäin 7,6 sekuntia eteen 12. Edes oleva Jihaka ei ole vieläkään käynyt varikolla. Kuten ei myös 1, 2, 3 sijat. Otetaan vähän hitaampaa, että nähdään se mahdollinen. Nyt meni kärki kaksikko varikolle. Renkaat on vaihdettu, joten sieltä jo lähetti jo liikkeellekin. Pysamppi meni. Nyt meni Jiha viidenneltä sijalla. Päästäänkö ohi? Nelonen lähti liikkeelle. Voidaan myös varikko suoraan ohi. Ja kyllä siinä neljäntenä. Päästiin kaksi ja sitten vielä nousemaan. Suulla taas ei oikein näytä kauhean hyvin menevä tämä strategia. Mutta tältä puolelta tietysti meillä on nyt, koska he vaihto mediumeja. Meillä on nyt kyllä meillä on enempi varikkopysähdyksiä. Kun mitä heille tulee ton medium-renkaan takia. Kuntoitus on. Näyttää ihan hyvältä. Sekin on tietysti, jos me saadaan tässä. Ai jäi, kun toi lämpötilanne nousee. Lämpötila alkaa nyt nousemaan kipuumaan sen verran ylöspäin. Et en tiedä, kuinka pitkän liau pääsee noille mediumeille. 17-19. 3 kierrosta. Alkaa menee kyllä aika säästöliäkin sitten tosissaan. Että päästäs yhdellä pysähdyksellä enää. Suulla voi olla kyllä sekin mahdollisuus kyllä, että siellä on jo vähän liikaakin lämpötilat. Mitäs näitä kahden herran välillä? 1.45.47, 1.45.2. Itse asiassa mediumi olisi nopeampi. Nopeampi rengas ainakin näitä kahta kuin vertaa. Neljä, neljä, kuus, neljä, viis, neljä. Mut se, että meillä ei oikein 20 kierrosta. No meidän täytyy nyt sinnitellä tätä pituutta sitten.
tämän varikkopysähdyksen. Ja pääsisikö vielä kaksi kierrosta, tämä ja seuraava. Se auttaisi vaan tuon medium-renkaan kanssa. Menisi niin jämptiä sen kanssa sitten. Ota sinäkin vähän lämpöä pois sieltä punaiselta. No niin, laskes nyt. Laske. On vielä pitkä ajokera ajettava. Nyt sä voit vetää mediumi. Okei, täällä alkaa lämpötila laskee. No millais me nyt katsottiin? Eli tää kierros loppuu. Siellä olisi just 19. 17 ja 19. Tai sit toinen on, kaksi nopeeta softilla. Melkein tähden verran nopeuseroa. Mut kun softi ei tuntunut olevan nyt nopeampi. Pääsisikö vielä yhden kierroksen? 25, 24. Ei, kylmä. Kylmä otetaan sisään. Niin, 16. Siellä joutuu kumminkin tankkaamaan. 17. Ei me tulla, me pitkitetään tää kierrosta. Tää ajat säästeliästä. No, polttoainekulutus on nyt se ja sama. Tankki ei mahdu enempää. Ei osannut laskea tuon polttoainekulutuksen kanssa. Hetkonen, me voidaan päästä, ei me kyllä kahta kierrosta päästä. No tältä kierrokselta tultava liaun kanssa sisälle. Tosta mediumit. Pystyttäisikö, no kun ei saa sitä ihan 16kaan. Saisiko sitä pelattua tällä, ei. Jos me saatais pelattua se sillä lailla, että mennään vähän säästöliäkillä, niin se riittäisi loppuun. En tarvitsisi pysähtyä enää, että jos... Ajallisesti se olisi vähän kelvempi kuin se, että me pysähdyttäisiin erikseen oikein ihan tankkaamaan. Toisaalta jos me pysähdytään pelkästään tankkaamaan, no ei sekään nyt kauhean kauan vie sitä aikaa. Hetkonen. Jos me tehdäänkin sillä lailla, että tää on ihan selkeästi. Tullaan pysähtymään tankkaamaan. No tosta tulee 3 sekuntia lisää tästä. Onko siinä on 17 jäljellä? Mennään tällä vaan, katsotaan millai ilman sitä seuraavan kierroksen tankkausepisodia tai seuraavaa säästöliäkilö. Ja misteikki vielä tankkauksessa. Aikaa kuluu 2, 3, 4, 5, 6. 6,6 sekuntia ylimääräistä. Tollakin ajalla oltais sit melkein, ei olisi enää paljon puuttunut, että oltais pysähdytty sen toisen kerran. No, liau pitää sit päästä, koittaa päästä nyt maaliin asti. Niin renkailla kuin polttoaineella. Suulla on vielä yksi pysähdys tekemättä. Me varmaan voidaan jo alkaa kuormittaa renkaitakin sen verran, että meillä ei nyt väliä, vaikka noin kuluukin enemmän.
renkaat riittää, menee maaliin asti. Kunhan nyt saataisiin aikaa kurottua kiinni kärjestä tai edes meneviin sponsoritavoitteisiin, kumminkin muutama sija jäljellä. No niin, mene, mene, ei. Olit jo ohi. No niin, nyt se meni. No niin. Rodgersista. 2,2 polttoainet. Tollain päästään varmaan kaksi kierrosta. Millais suriitti? 13-15. Jos me päästään se kaksi kierrosta. Joo. Katsotaan, voi olla, että mennään ihan softeille. En kyllä tiedä, onko ne sit... No lämpötilakin vähän laskee nyt kisa loppuun kohde. Se voisi olla parempi noin softeille. Okei, se on nyt... Riittää tämä... Nyt on pakko ottaa sisältä jälkeen. 13.15, sä ajoit 13 ensimmäisellä. Kyllä. Mut sit taas sä oot ajanut 3 sekuntia nopeampaa, mediumeilla. 148.145. Toisaalta. Voitais heittää kyllä medium, niin ei tarvitse murehtia sitten. Neljätoista kierrosta, siellä olisi 13. Jos me joudutaan polttaa vähän sitä 15. Tämä on vähän suulla vähän turvallisempi taktiikka, mutta en tiedä, pitäisikö liian koittaa nyt tässä kohtaa vähän säästellä. Joo, itse tuo on varmaan ihan hyvä. Taas liian millaisiin on. Väänänen on edessä. Huonompi kuntosi renkailla. Siellä ollaan varikolla jo. Saatu renkaatkin jo. Jönströtti taisi tulla varikolta eteen. 11 kierros näyttää pikkasen aikaa vielä. Äijä sieltä. Sieltä hajoo moottori. Siinä meni motti. Pääseekö varikolla asti? Siinä on ainakin varikon merkkivalot. Katsotaas ketä se oli. Eikö se oli Sabado siellä? Pääsen tämän varikolla asti. Ei olisi varmaan haitannut kyllä turva-auto. Tuli radalle lainkaan. Ollaan kymmenentenä. Tässä meillä on 8 sekuntia tai edes olevaa. Me ei voida oikein kauheasti. Miksi täällä käy renkaat noin kuumana? 14. Millais sun tilanne on? Takano, Rodgersioihin. Tästä 10 kierrosta. Täällä on 13. Sä voit ottaa tuolta vähän irti. Sun tarvitsee varmaan vähän säästellä vielä. Ai ai, tuleeko se? Eikö sinisiä lippuja? Sieltä tulee kärki, tuli ohi. Älä päästä sitä nyt. Sama loveavauksella tuli. Rodgersi sit sieltä ohi. Viilennän nyt sit niitä renkaita. Jää ne boostit saamatta sitten. Mahtaisiko se tulla sieltä kierrokselta?
Myös Liaun ohi. 10 sekuntia olisi Jihaha. Silloin uudet renkaat. 3 sekuntia meillä oli kyllä viime kierros nopeampi. On varmaan kentällä ollut sit, koska se on renkaat kulunut ton verran. Taas päästään maaliin. 4-1. 4 sekuntia. Huomaa vähän eron ton kärkiautojen ja meidän muiden välillä. Miltä se 8 kierrosta maaliin? 8.09. 11 toisella. Voisi kyllä jonkun auto vielä vähän kärvähtää. Niin tarvisi olla kyllä meidän lainkaan, mutta ai olla tippumassa 7. 6. Vai itse asiassa oltiinko me 5. No, tässäkin on nyt tullut tämä. Niin siellä muun muassa 2. niin medium. Ja vähän niinku kärjes olevi on medium, paitsi ihan 1. Se olisi voinut olla kyllä se mediumi nyt sitten tässä tapauksessa. Lämpötila on tuolla 2.2, 2.3. Niin sopii paremmin mediumia. Mutta koittaa sitä muistella. 2.2, 2.3 on se raja. Jos se pätee vielä seuraavissakin. 5.6, 6 kierrosta. Tai joudut taas säästelemään. 1. tulee tossa. Ottaisiko se tuu sieltä vaan ohi? Sitten ei tarvitsisi kauheasti säästellä. Niin tulee takaan tuo Gerardi. No, Gerardi paineli sen niin nopeasti ohi, että ei siinä tainnut olla paljon sanomista. No, me voidaan säästää kumminkin polttoaineet sitten ihan varoiksi, niin ei käy ainakaan sillä lailla, että loppuu se. Suulla näyttää kaikki oleva ihan jees. Etusiipi vähän menee huonoksi, mutta se riittää tämän kisan loppuun. Jokos sieltä tuli 3 kierrosta, joo. Nyt riittää. Jos siitä tulee vielä kierroksella ohi, niin sitten riittää. Siinä tuleekin kärki 1 siinä takana. Renkaakki alkaa mennä just sopivasti mediumeilla. Loppu olisi ihan hyvä. Olisi. En tiedä, Liao pistäisikö 3.8. Kai sieltä sinisiä lippuja alkaa pikkuhiljaa. Nyt tuli jo. Okei, nyt meillä oli ylimääräistä polttoainettakin. Me voidaan vähän polttaa sitä sitten. Kun olisi mennyt nyt sitten 2 kierrosta. 2 kierrosta. Otas vähän noita renkaita. Nyt sieltä tulee kyllä Valdesi perästä vielä. Valdesilla on tuoreet renkaat. Paljon mä nyt sit 3.9, 3.9. Eiks mä nyt sit oo polttoon? Meillä on vielä vaikka 1 kierros mentäskin. Täällä voidaan pistää vaikka overtake. No ei se. Ainakaan ettei Rotkersi pääsis ohi takaan, niin antaa olla siellä. Sullakin on kerran viimeinen kierros meneillään. Meillä on kyllä aika 17% renkaat enää. Maalin suora on siinä ja 11 sijaa. Niin kuin sanoin, that's okay, I guess. Mut suulla ei varmasti ole tyytyväinen tähän päivään. Niin. Unohdetaan kisa ja
jatketaan eteenpäin. Alku näytti kyllä piru hyvää, mutta olisi vaan tarvinnut vaihtaa niihin mediumeihin jo paljon aikaisempaa. Siinä Liao jäi ehkä sen ratkaisevan verran. Pari medium, softit oli käytössä. Elikäs 11.14. Tuliko kenellekään mitään sanktio tai tuleeko meille sanktio? Ei, päästiin. Saadaan pitää vielä jarrut ensi kisassakin. Katsotaan muuten, tuliko muille. Siellä on nopea kierros. Niin kaksi ja lähti pois siitä, että oli kielletty osia ja Valdesi kans. Nousi 13. Okei, saatiin 1 piste lisää tästä sääntöjen vastaisista osista. Ja siellä kisa keskeyttäneellä kans. Se oli varikon läpi ja rangaistus. Ja sit ajo keskeytti. Ja pysyttiin vielä 6. Välillä käytti täällä 7. mut loppu pelasti. Veksala ajo kyllä tässä kisassa. Ajo kyllä vähän niinku yli odotusten. Mutta pistetään tuohon, katsotaan vielä nämä uutiset tästä. No niin, tässä tulee nämä kuskien kehitys. No kyllä siellä jo vähän tuli sentään tuo yhteistyö parani, paitsi taas Zoom puolella ei. Mutta se on todella hyvä. Tämä on hyvä, että marketability silti nousi ylöspäin, koska sieltä saadaan lisää rahaa sitten. 108 000 vähän saatiin ekstraa. Ja mun mielestä meillä on se, tarkistetaan nyt se vielä, tuohon tallentu kyllä, mutta ei tehdä mun muutoksia. Elikkäs finanssi. Ei sitä. Tosa. Joo, meillä on isolla, eli ensi vuosi pitäisi olla paljon parempi meillä. Katsotaan. -4.5, -4.7, 12 tuntia. No, hyväksytään vielä tuo. Ihan had bit of a disaster in that race, finishing down in 6th. But... Kyllä itse asiassa kyllä, ei se ole huono. Me tollaan. Joo, mä luulin, että se olisi kyllä enemmänkin, koska mitä on katsonut sivusta, niin pärjää kyllä hyvin. Ja okei, me saatiin sieltä myös uusi moottori. Meidän tarvitsee vielä performanssi parantaa siitä, että saadaan tietysti luotettavuutta, että me saadaan se käyttöön. Mutta ei mitään, tämä oli tämmönen Tondelan osakilpailu. Seuraavaksi tulee Milani. Ei mitään, odotellaan sitä kertaa. Nähdään taas. Moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.